Tipakkasen puolella. Nyt mennään seuraamaan, miten Andy McCoy sulattaa kiinalaisten sydämet. Ihan totta, Andy McCoy on ollut Pekingissä ja siellä on laulajasuuruus Kojo ollut myöskin mukana. Se on aikamoinen hulavalo. Mennäänkö katsomaan? Mennään ihmeessä. Andy McCoy on ilmestys, joka kerää katseet, oli paikka sitten Helsinki, Lontoa tai vaikka Peking. Klubikeikan aamuna Andyllä oli aikaa poiketa Pekingin kuuluisalla Soitinkadulla ostoksilla. Kitarat ja huuliharppu saivat kyytiä, kun Kojo liittyi mukaan ja kadunmiehet saivat ilmaisen konsertin. Mä oon soittanut keikkaa punaisessa Hongkongissa, mä oon soittanut jonkun verran niin keikkoa, niin nehän on ihan hulluina yleisö. Aika hysteeristä yleisö. Mielosti sanottu. Vielä sä tykkää Hanoi Rocksista? No, mene Japania, kato. Siellä on Budokanit loppuun myyty aina. Kiina on kopioiden luvattu maa. Monet merkit ovat tässäkin kaupassa kopioita ja maksavat siten kymmenesosan oikean hinnasta. Esimerkiksi Gibsonin Les Pauls-kopion saa 200 €. Aidolle rokkarille väärennös on kuitenkin aina väärennös. Ensinnäkin tämä paino ei ole läheskään, mutta kustannus pitäisi olla. Ja sitten katos tätä. Tämä on väärässä vinkkelissä. Tässä ei ole syvyyttä, mikä helmiä. Se on luultavasti vaan niin kuin pantu päälle ja lakattu. Ja sitten tässä sarjan numero pitää olla lakaalla. Se pitää leimattua ja syvälle puuhun, ettei sitä se näkyy, jos se vedetään vekeen. Ja tässä lukee vielä, tämä ei ole todellakaan made in USA, tämä on made in China. Paljon sä maksasit tommosesta kitarasta? En maksas mitään. En mitään. Mutta on tää niinku aluttajalle niin okei keppi, mutta tää on kitara, joka pitäisi lähteä niinku keissin kanssa suurin piirtein ehkä 80 €. Andy McCoysta on sanottu, että hän on yhä maailman 10 parhaan rock-kitaristin joukossa. Kiinalaiset hän hämmästytti myös flamenco-taidoillaan. Mä yhtä ihmettelen, jos kiinalaiset on vähän ihmeissään. Kaksi suomalaista soittaa täysillä keskellä kirkasta päivää ja laulaa. Kunnella oli tosi hyvä meininki tuossa Andy McCoy ja Kojo Pekingissä. Kieltämättä. 8.20 meillä on yksi aihe, josta on nostettu vähän meteliä. Mikä on taideaineiden merkitys kouluissa? Ainakin taideaineiden opettajiksi opiskelevien mielestä liian vähäinen. Tästä lisää siis kello 8.20.